Moro moro kaikille. Retroika täällä terve ja pelataan taas Ghosts and Goblinsia, mutta tällä kertaa tehdään ihan tästä kunnollinen video, eikä sellaista pelaa kunnes kuolet -pelleilyä. Mä tossa ajattelin, kun se pelaa kunnes kuolet -video kesti 2 minuuttia. Odotetusti kylläkin, mutta kuitenkin. Että tää peli ansaitsisi myös pidemmän katsauksen, joten koitetaan nyt pelata tätä vähän enemmän ja keskustellaan tässä mukavia samalla. Mä siis pelasin tätä peliä pienenä jo. Mun yhdellä kaverilla, naapurin pojalla, oli tää peli Nesille. Ja siihen aikaan, kun mä olin pieni, niin mulla oli aika kova NES-ylpeys. Mä olin päässyt paljon vaikeitakin pelejä läpi, mutta tämä oli kyllä semmonen peli, mikä meikäläisen masentti sitten aika tehokkaasti. Että ei tullut sit laitettua tunteja tähän sen enempää. Juuri näin. Ei tullut laitettu tähän tunteja sit sen enempää, koska tosiaan tää on niinku aika mahdoton. Sitten kun tätä kuvaa jo katsoi tässä, okei, tää ei ehkä ole kamalan pitkä tää peli, kun tota nyt chigaa, mutta niin kuin näitte äsken, niin mä olin varmaan 25 sekuntia tässä ensimmäisessä kentässä ja noin jätkät tuolta tuli ja vei multa hengen. Ei tuu mitään, just näin. Se on itse asiassa jännä, että nyt mulla menee paljon huonommin kuin siinä pelaa kunnes kuolet -haasteessa. Siinä mä, kuten mä sanoin siinä, että mä ylisuoritin siinä vähän. Tää on oikeasti niin vaikea. Ehkä juuri näin. Ehkä semmoinen pieni paniikki ja kuoleman pelko. Itsensä häpäisemisen pelko siivitti mut siinä vähän parempaan suoritukseen. Mutta tää veli on kyllä jotain niin jäätävää, ettei sanat ei välillä riitä kuvaamaan. Mä en tiedä, tykkääkö mä tästä, että tää heittelee tätä tulta. Jos tarkkasilmäinen olit, niin huomasit, että siinä pelaa kunnes kuolet -haasteessakin mä hyppäsin yli, kun tää oli tää tuli power up ilmestyi siihen kenttään, niin mä en sitä ottanut. Nää puukot sen sijaan on aika paljon paremmat, näin lentää hyvin. No toi tuli jää kyllä tohon maahan palaamaan, että ehkä se auttaa siinä mielessä, että se vissiin tappaa semmosia vihollisia, jotka kävelee siihen tuleen, siihen nuotioon, mikä siihen maahan jää. Kyllä tää menee nyt niin paljon huonommin kuin siinä videossa. Mutta toisaalta ihan hyvä, että se meni siinä vähän paremmin. Mä semistin rikoin siinä sääntöä siinä mielessä, että mä otin sen videon 2 kertaa, vaikka oikeasti säännöt on se, että ne pitää ottaa. Että sen videon saa ottaa vain 1 kerran ja sit kuolemasta pitää lopettaa. Tai siis mitä mä selitän. Kun sen video saa siis kuvata vain kerran ja kun se on kuvattu, niin kävi siinä mitä tahansa, niin se täytyy postata ja niin mä teinkin. Mutta mä jotain sörkin siinä ihan ensimmäisessä videossa ja siitä tuli vahingossa 8 sekunnin mittainen. Siinä ei tullut edes pelikuvaa. Mä en oikein tiedä mitä. Mä vissiin painoin jotain ton Game Capture -ohjelman jotain editointinappia ja vahingossa tuli leikanneeksi siitä jaksosta suurimman osan pois. Mä pääsin siinä itse asiassa siinä alkuperäisessä pikkusen pidemmälle kuin siinä, minkä te sitten YouTubessa lopulta näitte. Ei oo totta, se tulee sieltä maan sisältä. Mä en nyt oikeasti päässä tässä edes sinne asti, mihin mä pääsin siellä. Voi. Toi näyttää siltä, että hei, tossa on mulle uusi harniska, mut sit siinä ei ookaan. Kauheita huijasta. Silloin kun se tulee tosta jalkojen juuresta, toi zombi kaivautuu ylös, niin silloin mennään. Se on menoa. Sitten ei oikeesti, siitä ei pysty selviytymään. Mä en muista, onks mä päässyt 3. vai 4. kenttään tässä joskus. Mä en oo itse asiassa ihan varma, että mikä niinku lasketaan sitten, missä kohti se. Se menee vähän jännästi se kenttäjako. Mä en ehkä pääse kyllä sitä nyt tässä videolla näyttämään, miten se menee, koska tää ei nyt näytä siltä, että mä olisin edes pääsemässä sinne ensimmäiseen vastukseen. Tai ensimmäiseen loppuvastukseen ennemminkin. Oikeastaan niin kuin melkein koko ajan kannattaa liikkua, koska sitä zombia tulee. Siitä tulee kuitenkin niin kuin loputtomasti. Noin. No niin, hyvä, päästiin harniskan kanssa tänne.
Tässä on oikeasti aika hyvä pelattavuus. Jo monissa näissä peleissä ei ole näin hyvä. Tää on toinen. Silloin kun joku osuu suhun, niin sitten toi hahmo vaan loikkaa tolle, tekee tommosen ihmeellisen loikan ja nyt kyselen sonne kuiluu siitä sit suoraan. Ei, nää on aivan tautisen vaikeet väistää, sit niitä tulee heti lisää tuolta. Älä nyt tule. Mitä noi edes on? Näyttää joltain makkaran kuorelta. Älä nyt! ihan naurattava. Mä oon kattonut videoita, kun jotkut osaa tätä pelata tosi hyvin. se on ihan älyttömän näköistä. Ja siihen loppuleikki taas. Oho. Mihin isosti me joudutaan. Nyt tuli ihan game over. Otetaan tuolta continue. Katsotaan, mitä tapahtuu. Joo. Niin tää on ilmeisesti niinku kakkoskenttä nyt, missä mä nyt olen. Ja se on, voi olla hyvin suurella todennäköisyydellä parasta, mitä tullaan näkemään. Just näin. Noita alun lentäviä ritareita, tai mitä liian kilpipeikkoja onkaan lukuun ottamatta, tämä kakkoskenttä itse asiassa saattaa olla semisti helpompi kuin tuo ykköskenttä. Ne ykköskentän maan alta syöksyvät zombit on aika älyttömiä. Ei, se tiputti jonkun jakoa vaan me sieltä mun päähän. Oho. Ois tää kyllä kiva pelata jollain emulaattorilla, missä olisi takaisinkelaus. Eipä siinä paljon muuta painaiskaan kuin takaisinkelausta. Mä en tajua, miksi nää on näin vaikeet mulle. Ei nää nyt ihan hirveän vaikeita. Ne lentää tuolla ilmassa tolleen ylös alas. No niin, ei se osu mulle. Tää oli kans niitä näissä pelejä, joita jos joku joululahjaksi tai synttärilahjaksi sai ja just tosiaan, jos oli sellaisessa perheessä, niin kuin minä olin, että näissä pelejä saatettiin saada joku 3 vuodessa. Ja sit jos yksi niistä oli tää, ja pelaaminen on sit tätä. Mullakin on synttärit toukokuussa, niin sit jos mä toukokuussa sain lahjaksi jonkun pelin, niin se oli tällainen. Ja sit tiesi, että joulukuuhun asti pitää seuraava peliä odottaa, niin siinä alkoi pikkusen silmät kostumaan. Ei. Ja game over tuli taas. Onks mulla nyt konttarit lopussa? Mä en tiedä, onko tässä näitä kontinuita loputtomasti. Jos on, niin sitten tässä on joku jotkut säänsit jopa päästä tää läpi. No, ettei kai pysty tappamaan. Että kun mä rupean panikoimaan, meidän karkuun ei pitäisi. Mikä toi on? Jos pystyis edes ylöspäin heittämään tuota tikaria, niin se helpottaisi tosi paljon, mutta kun sitä ei saa mihinkään muuhun kuin suoraan niin kuin nenän osoittamaan suuntaan heitettyä, niin älkää nyt. Ei. Tää varmasti näyttää aika paljon helpommalta kuin mitä tää oikeasti on.
En sitten tiedä, jos itse olisi tämän pelin omistanut, niin olisiko sitten tullut kuinka pitkälle väännettyä. Kyllä mä aika monet vaikeatkin NES-pelit sitten loppujen lopuksi hoidin. Voi olla kyllä, että tää oli, mutta mä asentanut. Mä en myöskään Shadow Warrioria päässyt koskaan loppuun asti. Siitäkin voisi tehdä, no voi vitsi, siitäkin voisi tehdä tämmösen pelaa. Kunnes kuolet haasteen, mutta se varmaan olisi vielä sun. No en mä tiedä, ehkä se on kyllä ehkä vähän helpompi kyllä kuin tää. Siis Ninja Gaiden Shadow Warrior. Sitäkään me en omistanut, mutta meidän mummolassa oli se, eli siellä tuli aina lomilla pelattua. Mä tykkäsin siitä pelistä aika paljon, mutta se oli kans kyllä niin sadistisen vaikea, että ei sitäkään läpi tullut väännettyä. Mutta jos olisi itse sen omistanut, niin en tiedä kuinka pitkälle sit olisi päässyt varmasti pidemmälle. Että tää on kyllä nyt... osu niihin millään. Ne vaan tulee sieltä noin. No niin. Noin. Ei ota mikään. Kyllä tää on vaikea. Huhhuh. Mut onko tässä loputtomat kontinuot? Koska jos on, niin kyllähän tässä sit vääntää läpi. En kyllä nyt tässä videolla ehkä, mutta... Jos mä tekisin videon, missä... Jos mä tekisin videon, missä mä väännän tämän läpi. Niin. En tiedä kuinka monta 10-100 tuntia se video kestäisi. Olisi kyllä huikea idea. Ei se osunut muuhun, huijarit! Ei, nyt mä vaan menen huolettomaksi oikeasti tämän homman kanssa. Mä oon monella videolla tätä puhunut aikaisemminkin, mutta silloin kun pelissä kuolee, niin sitten yleensä rupeaa kiirehtimään ihan hulluna, kun yrittää vaan niin kuin vanhoissa näissä peleissä, siis jossa joutuu tosi paljon taaksepäin, joko kentän alkuun tai koko pelin alkuun, niin sitten rupeaa vaan niin kuin hirveä kiireellä yrittää vetää, että mä äkkiä nyt takaisin sinne, missä mä äsken olin. Ja sitten tietenkin se ei koskaan pääty hyvin. Siistiä, että vaikka tulee game over, niin mä en menetä mun aseita. Mulla on edelleenkin nää liaskat, mistä mä en niin älyttävästi tykännyt. Hetkinen, on muuten aika hyvä taktiikka toi, että kun sen ensimmäisen väistään, se toinen ei laskenut niin alas noissa lentävissä pavioneissa. Nää on kyllä jotain niin jäätävää, nää jätkät. Noniin. Älä tuu sieltä! Sä nyt kuolet. Kyllä isomies väisteli taitavasti. Mä luulin, että se lähti jo pois. Oi, se juoksee kohti! Noin. Ja hardiska ansaittiin takaisin. Kyllä. Kyllä nyt kelpaa. Ihan sekoitus. Okei, tätä mä en muistanut. Tää on vähän hankala, koska tää... Hetkinen, tää on aika rajoitettu kenttä. Näinkö mä time siellä ylhäällä? Ihan kun siellä on ollut time. Joo. Mut olis niissä äskeisissäkin itseasiassa. Mä en saatti puttaa ne ihan alaskään. No niin. Siellä tuli game over aika äkkiä taas. Joo, tää on itse asiassa niinku teknisesti pikkusen huonosti toteutettu tää kenttä, koska tässä tää leveli tolleen scrollautu tai tolleen niinku
ei edes scrollaudu, vaan vähän niinku pomppaa ylöspäin tolle. Se häiritsee aika paljon. Ja kun mä kerran... Ja koska noi viholliset on sinisiä, niitä ei aina oikein erota tuosta taustasta, mikä on myös sininen, tai noi mökit, mitkelien rungot tuossa on sinisiä. Mutta on tässä sentään loputtomat konttorit, koska jos ei olisi, niin ei tässä olisi mitään järkeä. Miten mä muistin, että tässä ei ollut? No nyt ei toiminut hyppynappi, se ei ollut mun syytä. Mä painoin kyllä ihan oikein aata siinä kohti, missä pitikin, mutta... Siitä meni karku. Ei, sieltä se tuli. Siinä tippui mun luurako. Voi voi. Kyllä mä halusin päästä tätäkin kenttää etenemään. Tässä itse asiassa tulee semmonen niinku fiilis. Mä tunnen elämäni, tää on niin vaikeeta. Mulla on niinku... Joku pelaaja tuolla mun sisälläni sanoi, että nyt voi luovuttaa tähän näin. Tää peli on vaikea, mutta silti mä haluan niinku yrittää tätä pelata ja yrittää päästä tässä pidemmälle, vaikka mä jotenkin nyt kuolen koko ajan ja osun johonkin. Kun te katsotte tätä videoa, niin te todennäköisesti näette noi tulevat viholliset ja luodit ja muut panokset paremmin kuin minä, koska teidän ei tarvitse keskittyä sen pelaamiseen, että voitte vaan katsoa ruutoja. No niin, sieltä nyt tulee väistä, nyt se väistä, ykä väistä, elä, miksi sä väistänyt? Mä tiedän, se on turhauttavaa katsoa, mutta sit kun tätä itse pelaa, niin sitä ei oikeasti kerkeä. Mä halusin nyt oikeasti ton liekin pois. Onks me niinku tuomittu käyttää sitä loppuelämäni? Kunnes mä löydän toisen aseen. Noitten liikkeitä on vähän vaikea ennakoida. Ei oo totta. Ei, kyllä niin paljon tulee vaan. Ei mahda mitään. Ei, se kasvi sieltä ampuu. Ei vitsi. Oikeasti jokainen sekunti on semmoista kauheita elojäämistaistelu. Okei, mä väistin ton, toi tulee, nyt mä väistän sen, se tulee tuolta, noin voi, ei mun on pakko ampua toi. Siis koko ajan. Ihan niinku, siis mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä, että mun niinku aivot pääsis samalle tasolle tämän pelin kanssa. Ei, se kerkäs ampumalla ihan varmaan, että mä saan sen. Ei. Kyllä, eiköhän tää ollut tässä. Retroykä kiittää ja kuittaa. Oli oikein kiva tehdä tästä vielä tämmönenkin vähän pidempi video, missä edettiin vähän pidemmälle ja nähtiin tätä peliä. Tää on tosiaan vaikeampia pelejä, mitä mä nyt heti niinku päästäni keksin. Kannattaa ehdottomasti testata, jos saatte jossain mahdollisuuden. Koittakaa samaa challengea, minkä mä tein, eli vetäkää yhdellä elämällä niin pitkälle kuin pystytte. Kertokaa sitten, miten kävi. Te katsoitte Retro Ykä-videoa. Kiitos katselusta. Muistakaa tykätä ja jakaa ja kommentoida ja muuta vastaavaa. Ja seuraava retrovideo on tulossa pian pikapuoliin, eli pysykää kanavalla. Morjens!